A-mitta on pienahitsin sisään piirretyn suurimman mahdollisen tasakylkisen kolmion korkeus. Se määrittää pienaliitoksen lujuuden. Liitos ei kestä, jos A-mitta on liian pieni. Liian suuri A-mitta kasvattaa jännityksiä ja muodonmuutoksia sekä lisää tuotantokustannuksia. Myös hitsin tarvitsema tilantarve kasvaa, joka voi hankaloittaa osien asennusta. Esimerkissä Kempin standardi VPS, jossa määritetty A-mitan suuruus eri hitsausarvoilla ja aineen vahvuuksilla. Levyosien sallittu ilmarako C-luokan hitsille on 1,5 mm, kun mitta on A5 ja levyn aineen paksuus on yli 3 mm. Kuvassa on tyypillisiä A-mitan mittaamiseen sekä levyosien leikatun reunan geometriseen tarkkuuteen tarvittavia mittavälineitä. Valaisin, suorakulma, inox hitsimitta, KL1 ESAB hitsimitta ja rakotulkki. Tässä kuvassa on kuvuhitsi, jonka hitsin pinnan muoto voidaan määrittää hitsausmerkillä. Tässä kuvassa on kouruhitsi, jonka pinnan hitsin muoto voidaan määrittää hitsausmerkillä. Termiset leikkauspinnat luokitellaan pinnan kohtisuoruuden, karheuden ja kappaleen mittatoleranssien avulla. Luokittelusta enemmän omassa videossa. Leikatun pinnan kohtisuoruus voidaan mitata suorakulman avulla. Pinnan mahdollinen vinous voidaan helposti havaita ja mitata rakotulkin avulla. Mitattu arvo ylittää sallitun 1,5 mm arvon, kun hitsin A-mitta on 5 mm, levyvahvuus on suurempi kuin 3 mm ja hitsin laatuluokka on C, eli ei voida hitsata sellaisenaan, vaan vaatii korjaavia toimenpiteitä. Standardi SFS EN ISO 5817 esittää sallitun sovitusvirheen eri hitsiluokille D, C ja B ja eri ainevahvuuksille yli ja ali 3 mm pienahitsissä. Esimerkissä on laskettu sallittu sovitusvirhe C-luokan hitsille, kun A-mitta on 5 mm ja ainevahvuus suurempi kuin 3 mm. Sovitusvirheen arvoksi H saadaan 1,5 mm, jonka esimerkissä mitattu arvo ylittää. Hyväksyttävä sovitusvirhe 1,3 mm, kun hitsiluokka on C, ainevahvuus 3 mm ja A-mitta on 5 mm. Siltahitsin pituudeksi suositellaan vähintään 50 mm pituutta. Kun ainevahvuus on alle 12 mm, siltahitsin vähimmäispituuden tulee olla 4 kertaa ohuemman osan ainevahvuus. Ainevahvuuden kasvaessa yli 50 mm tai kun teräksen myötölujuus on yli 500 newtonia per neliömillimetri, pitää harkita siltahitsien koon ja pituuden lisäämistä. Tilapäiset kiinnityshitsit on poistettava hiomalla. Tilapäisen kiinnityshitsin avulla osat asemoidaan ennen hitsausta. Kiinnityshitsiin syntyy helposti hitsausvirhe, jonka vuoksi se tulee poistaa ennen hitsausta. Kuvassa on 50 milliä pitkä silloitushitsi, joka aloitus- ja lopetuskohdastaan liittyy jouhevasti hitsausrailoon. Ennen A-mitan mittaamista inox hitsimitalla tarkastetaan mittalaitteen kunto ja nollapisteen asematasossa. Mittalaitteen tulee osoittaa nollaa. Standardi SFS EN ISO 5817 esittää laskentakaavan liian pienen A-mitan eri hitsiluokille D, C ja B ja eri ainevahvuuksille yli ja ali 3 mm pienahitsissä. Esimerkissä on laskettu A-mitan sallittu raja-arvo C-luokan hitsille, kun A-mitta on A5 ja ainevahvuus on suurempi kuin 3 mm. Virheeksi sallitaan lyhyt hitsausvirhe. Arvoksi H saadaan 0,8 mm, jonka avulla lasketaan A-mitan vähimmäismitta. Esimerkissä sallittu A-mitta voi minimissään olla 4,2 mm. Hitsiluokassa B ei sallita liian pientä A-mittaa. Vastaavalla tavalla lasketaan liian suuri A-mitta eri hitsiluokille D, C ja B ja eri ainevahvuuksille yli ja ali 3 mm pienahitsissä. A-mitan ylitysarvo H C-luokan pienahitsissä lasketaan kaavalla H
on yhtä suuri tai pienempi kuin 0,2 kertaa pyydetty A-mitta plus 1 mm. Maksimissaan A-mitan ylitysarvo H voi olla 4 mm. Lyhyt hitsausvirhe alle 100 mm hitseillä on enintään 25% hitsin kokonaispituudesta. Lyhyt hitsausvirhe, kun hitsin pituus on vähintään 100 mm, on hitsausvirhe, jonka kokonaispituus on enintään 25 mm 100 mm hitsin pituudella, sisältäen eniten hitsausvirheitä. Kupuhitsissä inox-hitsimitan kärki asetetaan hitsin ja perusaineen sularajaan. A-mitta 4,5 mm luetaan asteikolta C. Kuvassa mitta-asteikon C-mittausperiaate sularajalta kupuhitsissä. Kupupienahitsin A-mitta voidaan mitata myös pystylevyn puolelta. Kärki on samoin sularajalla. Kupuhitsin mittauksessa KL1-hitsimitalla mittalaitteen kärki asemoituu hitsin keskilinjalle. Hitsimitta antaa A-mitan arvoksi 6 mm, joka on liian suuri. Mittaustapa ja menetelmä ovat vääriä kupuhitsin A-mitan mittaamiseen. Kouruhitsin mittaus inox-hitsimitalla sularajalta antaa väärän A-mitan C-mitta-asteikolla. A-mitan arvo on 5,5 mm ja se on liian iso todelliseen A-mittaan verrattuna. Inox-hitsimitalla kouruhitsi voidaan mitata hitsin keskeltä, jolloin mittalaitteen kärki asemoidaan hitsin keskilinjalle. Mittausarvon tarkkuuteen vaikuttaa mittakärjen asemointitarkkuus, koska keskilinja määritellään silmämääräisesti. Mitta-arvo luetaan inox-hitsimitan A-mitta-asteikolta, joka antaa esimerkkitapauksessa A-mitan mitta-arvoksi 4,5 mm. KL1-hitsimitalla kouruhitsin mittaus tapahtuu samoin kuin kupuhitsissä, eli mittalaitteen kärki asemoituu hitsin keskilinjalle. Hitsimitta antaa A-mitan mitta-arvoksi 4 mm. Nähdään, että eri mittalaitteilla ja mittauksilla A-mitan arvo vähän vaihtelee. Siksi A-mitta tulee todentaa useammalla mittauksella. A-mitan mitta-arvoa verrataan standardin määrittelemään hitsiluokan A-mitan mitta-arvoon. Virheen pituudessa on huomioitava hitsiluokkien C ja D sallima lyhyt hitsausvirhe. Hitsiluokka B ei salli vajaata A-mittaa. Oikeaan A-mittaan vaikuttaa usea asia. A-mitta syntyy hyvästä esivalmistelusta ja standardin ohjeistuksen mukaisesta työstä. Oikea A-mitta syntyy hitsaamalla oikein, ei mittaamalla. Näin työ täyttää standardin mukaiset vaatimukset.